Hei, parallaan taas kaikki, se on TCP täällä ja tervetuloa Franchise Moden pariin. Viimeksi otettiin tohon alkuun ensimmäinen 1,5 kuukautta. No, me ollaan omassa divisionissa kolmantena, mutta koko liikan osaltahan me oltiinko viidennes heikoin. Nick Schmaltz oli aloittanut kauden parhaiten pisteiden valossa. Ja tuossa edellisen jakson lopussa tai jälkeen kävin vielä vilkaisemassa näitä vapaita pelaajia. Ja siellä on edelleen muuan Nolan Patrick, ja siitä ei ole kukaan edes kiinnostunut. Ja jos me vilkaistaan tuolta varaus- tai sopimustarjouksen korvausta, no nyt painoin väärää. Näin käy meikäläisille aika usein. Mennäänpä uudestaan. Eli no, sieltä sopimustarjouksen korvaus. Eli nyt kun RFA-pelaajalle sopimusta ollaan tarjoamassa, niin jos me tarjotaan alle 1,356 miljoonaa sopimusta, niin ei tarvitse korvausta ollenkaan. Ja 1,3 ja 2 miljoonan väliin, niin kolmannen kierroksen varaus tulevan vuoden draftiin. Me kokeillaan. Me kokeillaan sitä Nolan Patrickia. Ja sopimus, mitä me tullaan sille tarjoamaan, on $1,3 miljoonaa. Ja One hour later. Siitä ei ole kukaan kiinnostunut. Me tarjotaan tuo 1,3 miljoonaa 2 vuotta. Ja jos me saadaan Nolan Patrick tuolla, niin fine by me, jos ei, niin sillehän me ei sit voida mitään. Mutta meillä parin päivän päästä on Vegas-peli. Mennäänpä päivällä eteenpäin, katsotaan, jos se Nolan Patrick sieltä sitten ilmoittelee meille, että mitä se haluaa. Sehän olisi ollutkin ihan hyvä, että me oltaisiin saatu Nolan Patrick Vegasia vastaan, kun on Vegasin sopimuspelaaja, mutta ei näytä nyt, että se sitä hirveästi näin mitään infoa alkuun tulee. Joten mennäänpä suorilta tänne ja simuloidaan kuun loppuun tai seuraavan kuun alkuun. Neuvotellaan paremmasta palkasta. No Nolani, mulla kun ei ole varaa tarjota sulle oikeastaan parempaa palkkaa. Koska sit mä joutuisin antaa Vegasille meidän varausvuoroja. No, ei siinä sitten mitään. Sit me ei siihen Nolaniin keskitytä enempää. Ai niin, mä unohdin laittaa ne. Hylätäänpä tuo ja nopeetetään simulointi, me ollaan 2 ottelun tappioputkessa taas vaihteeksi. Ja mennään tuonne, missähän ne oli ne vaihtomarkkinat. Poistetaan täältä kaikki. Kaikki pois, koska me ei nyt noita tonne haluta laittaa. Että ei tule turhia trade-offereita meille. Ja lähdetään jatkamaan, mennään tonne taas vuodenvaihteen yli. Tosiaan 2 ottelun tappio putkessa. Hyviä tulokkaita on varattavina, no sen minä tiesinkin. Ja se on meille hyvä juttu, koska tulevassa draftissa on meille se pääpointti. Tuolla 4 ottelun tappioputkessa taas tuon hyvän voittorekordin jälkeen. Rangers sieltä. Voitetaan 5-4. Hyvä. Aina muutama voitto tänne ihan hyvä ottaa, että ei olla ihan kumminkaan heikoilla kantamilla. Hävitään Canucksille 3-1, Seattle voitetaan 2-0, Tampa Bay
seuraavana vastassa. Voitetaan rankkareilla, mikä ihana yllätys voittaa kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja. Hävitään Kingsseille, hävitään San Joseelle ja siinä oli siinä oli se. Vuoden vaihteen yli. Jatketaan vielä tuonne kuun loppuun ja katsotaan mitä tapahtuu. Kyle Capobianco loukkaantunut. Dallas hävitään 6-2. Edellisen 4-1 voiton jälkeen Winnipeg hävitään 4-1. Chicago hävitään 6-0. Nyt ollaan taas varmaan 5 ottelun tappioputkennossa, kunnes voitetaan Predators 3-1. Sieltä Devils yrittää hakea Korhosta meiltä. Ja yrittävät hakea selkeästi tulevan vuoden draftiin. Eikö itse asiassa ei. Poistetaanpa tuo ja otetaan niiltä tuonne vaikka nelonen tulevaan draftiin. Korhosella ei ole meille mitään tarvetta. Okei, nelonen ei riitä. Blue Jacketsin vitonen. Loukkaava. Ei kai se nyt ole loukkaava. Okei. No, kutoskierroksen varaus. Eikö kutoskierrostakaan? No, miten se seiskakierros sitten? Itsepä te ehotitte, että vaihdetaan... No niin, vaihdetaan kolmoskierroksen varaukseen ja Korhonen lisänä siihen. Mitään järkeä tommosessa. Toronto. 5-3 voitto, tuplaottelu Coloradoa vastaan. Miten käy niissä? Rankkari häviöi jatkoaika voitto, eli pitkiä matseja. Hävitä 7-2 Montrealille. New Jersey Devils 3-1, kun 4-1 tappio. Näitä siirrytpä sinne varausluokka-osaan. Nyt katsotaan, mitä tämä meidän varausluokka sanoo. Okei. Okay. No, tämä ei ollut kenellekään yllätystä. Shane Wright on ykkönen. Ludvig Almqvist on siellä. Okei. Otetaan pelaajan tiedot. Pelaa Örebrossa 2+6 tehoilla sinne. Jenny Rissanen tarkkailijana tällä hetkellä. Eli siinä on pientä tarkkailua käynnissä. Devon Fein, eliittitason laituri. Brad Lambert, sentteri. Brady on kyllä meille yksi targetti tulevaan draftiin noilla meidän varauksilla. Connor Keegi olisi kova kans. Timofei Aleksandrov. Venäjällä. Onkohan tästä seurantaa? Näyttää muuten aika hyvältä. Eikö oo tällä hetkellä seurantaa? Minkähän takia ei oo kaveria vielä hirveästi draftattu? Elias Salomonsson. Pelaa Skellefteåssa, puolustajaa. Iracek varmasti olisi hyvää, Savoe hyvää. No, Shilkini tuskin on, Vitali Jaskin voisi olla ihan hyvää. Löytyyköhän täältä, jos potentiaalin mukaan katsotaan, niin jo semmosia varmoja. Seura. Eli tää on niinku... Tarkoittaako tämä nyt sitten, että tämä on niinku franchise-tason kaveri? Dustin Roloson. Oikeesti. Nämä
nämä suomennokset tästä pelistä on vähän aina mitä sattuu. Eli täällä on jo varmoja eliittejä, on Wright, Payne, Lambert ja Jiracek. Mutta toi Dustin niinku vaikuttanut, että se olisi franchise-tason kaveri. Muita semmosia. Ehkä tuolta Kovalchuk voisi olla keskushyökkäinä semmonen, mikä voi mennä sit myöhemmin ykköskierroksella. Ja pääpointti itselläkin näissä drafteissa tulee varmasti olemaan semmoisissa pelaajissa, mitkä ei ole oikeita kavereita. Ja niitä yritetään sitten draftailla. No niin. Viimeiseen 3 peliin ollaan päästetty 17 maalia. Mitä? 17 maalia ja tehty itse varmaan 1. 40 uuden ottelun jälkeen oli sitä, että meillä on todellakin pulaa maalintekijöistä. No, hyvä pointti. Mitä sinä haluat, että me tehdään? Minusta meidän täytyy hankkia taitavia pelastajia. Tehostamaan hyökkäystä. Niin. Minä olen samaa mieltä, mutta me menetetään siinä kyllä jotain, jos me lähdetään tämmöistä hommaa tekemään. Maalinteko ongelma on vaivaa minua todella, minusta se jokin suurin ongelma, tähän on puututtava. No, katsotaan, mitä me voidaan tehdä. Markille katsotaan, saadaanko me joukkueeseen lisää taitoa. Me voidaan tuossa kun... No niin. Nämä Florida edelleen yrittää sinnikkäästi meillä tätä kolmoskierroksen varausta saada. Joo, 21-6 viimeisen 4 ottelun maaliero. Ei ihan lohduttavaa ole, mutta onneksi päätetään kuukausi 2 voittoon Bostonia ja Buffaloa vastaan. Katsotaan, mikä meillä on tilanne täällä. Me ollaan oman divisionan hännähuippu. Ja sitten jos katsotaan koko NHL-mittakaavalla, niin me ollaan hännänhuippu myös siellä, mikä antaa meille aika hyvät chanssit siihen ykkösvaraukseen ja Shane Wrightiin. Mikä meillä on kompastuskivi? Maalin teko 2,5 maalia, päästetään 3,5, mikä on vähän liikaa. Ylivoimatehokkuuskin sitten viime kerran on tippunut 13 pinnaan, ei ihan optimi. Alivoima on ihan semi-OK, kun ollaan yli 80. Ja edelleen, no, vieras rekordi, 7 voittoa, 14 tappiota, 3 jatkoaikaa. Niin sehän ei ole millään mittapuulla hyvää. Eikä ole myöskään kotisaldo, koska ollaan hävitty enemmän kuin voitettu. Aina pitäisi olla toisinpäin. Pistepörssi meidän joukkueen sisällä on seuraavan näköinen. Phil Kessel 41 pinnaa, Clayton Keller 37, Nick Schmaltz 36. Siellä on Keller 17 kaappia, Kessel 18. Barrett Hayton kolmoskentän sentteri 27 pinnaa, ei mitenkään huono. Sitten kun katsotaan täältä, Jacob Schuström miinus 22. Huhhuh, mitkä miinukset. Ja sitten meidän offersheetillä hommaama Kyler Yamamoto on jo vielä päässyt oikein vauhtiin 21 pinnaa. Ryan Zingelikin on tehnyt 23, Dimitri Jaskin 22. Jaskin on pelannut ihan hyvin siinä kolmoskentässä näköjään. Mutta sanotaan näin, että mehän pelataan tietyllä tapaa just semmoista kautta, mitä me oikeasti toivottiin tähän ensimmäiseen kauteen. Huttoni 902, Korenaari 891, eli Korenaari torjuntaprossakin on tosta nyt tipahtanut, on päässyt vähän enemmän pelejä pelaamaan. Molemmat yhden nollapeli ottanut. Mutta meillä voisi olla draftista ehkä se uusi franchise-maalivahti hakuusessa myöskin. Mutta tässä oli tämä jakso. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos olet uusi, niin nähdään ensi kerralla. Se on TC Petas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!